sanoa luontohetkeen. Kelpaaks tää mun muuvi? Tänään käsittelyssä Asia-Leena ja Mojo. No, Väpämojo on sen latinalainen nimi, eikä mikä se nyt? Aiju, kerropas kuulumisia. No, mikäs tässä? Eipäs nyt mitenkään erikoista. Ollaan istuttuja. Kyllä, minä olen aivan samaa mieltä. Kuuluu lokkien kirkunaan. Molojen lotinaa ja... Molojen lotinaa. Se on mojo eikä molo. En mä puhunut enää mojoista. Niin se puhuu moloista. Ja mitään ei tunnetusti olla otettu. Kamilla tekee mun levottomaksi. Mä tein kaikki levottomat. Mulla on sentään muuvi. Sitten aina kun mä kaadun niin kun pata. Mä lennän mun hemulipöksyillä tuolla. Tässä oli hyvä kiitos. Niin ja lainaat sanoit, mä kokeilen jos mä pääsisin tosta. Ne on mun housut. Millä mä oon sit kalsareillako? Sä voit lainata näin. Ja jos mä oikeesti. Joo, hei kelatkaa mut noilla. Mä tipahan ja sit se tulee niinku nousee tuuleen mukaan se on. Uts! Se menee tuon kuussa. Siitä kuuluu se. Hop. Sitten se vaan laulaa. You can fly, you can fly. I believe I can fly. Run! I can fly, I can fly. Tuossa tulee jotain räppiä. Ja jos toivotaan, ihan mitä tahansa. Mitäs on poliisi? Ai senkö sanoit? Joo. Kami